Tänne Hollolaan Gutset Vinylsiltä hakee muutamat teipit. Mulla tulee muutamat uudet tarrat tähän autoon ja sitten Inkan Markkiin ja sitten BB:hen. Ja tilauksesta teki sitten mulle tarrat, mitkä mä pyysin omilla mitoilla, niin katsotaan minkälaiset sitten tulee sieltä. Teipit on nyt haettu tässä pinossa ja Anssi ei ollut nyt itse paikallaan, mutta täällä on ihan jäätävä teippivarasto, siis Suomen isoin. Niin jos olette teippausta vaille tai sitten haluatte tilata teipit, niin Gutset Vinylsiltä löytyy nettisivuilta. Käykää katsoa, ihan helkkarin paljon on sitten vaihtoehtoja. Ja täällä sitten Lahdessa, Hollolassa ne sitten niitä teippauksia tekee ja kaikkea muutakin. Olkaa ihmeessä yhteyksissä, jos kiinnostaa muina. Mut iso kiitos äijille, mä lähden painamaan tästä kotiin päin. A few moments later. Puhuin tossa viime videolla, että vois käydä katsomassa sitä hallia, mikä on vuokralla tossa ihan 100 metrin päässä siitä omasta hallista, niin mä käyn nyt siellä paikan päälle, niin katsotaan minkälaista hallia siellä olisi vuokrattavana, jos joku kiinnostuu Moisesta, niin sit voi olla yhteydessä. Tää mun takana oleva halli, niin siinä on toi padel-halli ja sitten tossa vastapuolella, eli tossa hallissa olisi niinku tyhjää tilaa ja iso nosto-ovi, pikku-ovi ja 204 tossa on, niin käydään vilkaseen. Käs. Täällä tällä hetkellä bussi sisällä, mutta lattiakaivo löytyy. Tää on tasasta pinta-alaa. Voimavirtapistokkeet löytyy ja tänne pystyy rakentaa parvenkin, jos semmoisen haluaa. Täältä löytyy vessa ja noin. Jos jotakuta tämmönen halli kiinnostaa täältä Mäntsälästä, niin laita yhteyttä vaikka bmmyynti@gmail.com, me ohjaa sitten oikealle henkilölle. Ja pihatilaa tässä oli käytettävissä tuosta aidasta sitten tähän autoon asti, niin tää sitten kuuluu tähän kyseiseen halliosuuteen. Ja tässä vastapuolella on sitten tää padel-halli ja käydään vilkaisee, että miltä siellä näyttää. Täällä on kaksi kenttää ja oikein siistin näköinen. Mä en ole itse vielä pelannut koskaan, mutta eiköhän sekin tule varmasti koettu tässä jossain vaiheessa. Pukuhuoneet löytyy ja veskit löytyy ja semmonen paikka. Löytyy osoitteesta mäntsäläpadel.fi ja Instagramin puolet löytyy kans. Käykää ihme seuraamassa. Sitten täältä löytyy saunatilat ja suihkutilat ja oikein vimosen päälle on kyllä meininki täällä. Sovittiin nyt tossa samalla, että tulee hakea mun himasta sen nosturin, siirretään se sitten tohon toimitilaan, niin saa senkin hoidettu pois alta ja mä pääsen joku päivä sitten kiinnittää sitä siihen lattiaan. Tällä hetkellä se ei ole mulla himas kiinnitettynä lattiaan, kun mulla on lattialämmitys, mutta tulee tosta isommalla autolla sitten, niin saadaan se heti hoidettu pois. Iso kiitos siitä. Kyydissä ja lähdetään viemään sitä tonne hallille ja on sekin hoidettu pois alle. No niin, mä tuon avaan ton nosto-oven valmiiksi. Täällä ei ole vielä sähköä, niin mä joudun käsin veivaa sitä. No niin, nosturi saatu nyt tänne halliin ja tää tulee tonne päätyy sitten, sen mä siirrän vielä. Mun pitäisi etsiä noin renkaat, missä ne on himas, mitkä tulee tohon, niin saa se kätevästi. Ellei se tosta liuun nyt ja täällä on sitten voimavirtapistot tuossa, niin saadaan se tähän kytketty. Mä veivaan ton oven kiinni ja vähän vedän tonne, tai yritän vetää ja katsotaan mitä asettuu. Kattoo vielä kun auto on päällä, että miten sitä siirtää vielä tosta vasemmalle ja tarviiko etäisyyttä muuttaa, mutta se on hoidettu. Kiitos paljon, että tää hoitui näin kätevästi. Joo, eli asiakas toi nyt Celsiori ja nää on tosiaan aika sameet ja sumeet nää umpiot. Ja tässä näette nyt vähän, että miltä tää näyttää ennen kuin mä lähden tätä työstämään ja katsotaan miltä sitten näyttää, kun ne on tehty. Mä nappaan puskurin pois, lähden työstämään ja laitan paikalle ja tsekataan.
Siinä olisi nyt molemmat umpiot tehty. Ei mitään ihan täysin uusia näistä tullut, mutta paljon paremmat siihen nähden, mitä nämä oli. Seuraavaksi sitten vaan puskuri paikolleen ja antaa yön yli olla tässä ja asiakas tulee sitten huomenna päivällä hakemaan pois. Nyt olisi uusi päivä ja asiakas toi nyt kuben mulle. Oli tilanne uudet umpiot, näihin tehdään valomuutos sitten meidän tieliikenteeseen soveltuvaksi ja sitten vesi hiotaan kans ja hartsitetaan nää. Eli haetaan vähän nätimpää luukkia, nää vähän kellastuneet ja sitten tosiaan tässä nää vanhat. Nääkin olisi varmasti saanut vielä ehostettua. Nää duunataan seuraavaksi ja laitetaan sitten paikalleen ja sitten asiakas voi tulla noutamaan. Valomuutos on nyt tehty, umpiot on nyt ehostettu kans. Nyt mä lähden tuonne Vantaalle päin, käyn rahoitusyhtiökumppaneiden kanssa tekemässä sopparit. Eli jatkossa sitten kun haluat ostaa auton, niin on tarjolla Svean ja Big Bankin rahoitusvaihtoehdot, niin ei jää niistäkään kiinni. Niitä on hoitamassa ne nyt pois ja ne on sitten hoidettu. Markkiin ja Chaseriin lähdetään tänään tonne. Mä menen nyt edellä tonne Porvooseen päin, siellä toi JPN Cardi ja menee sinne Cardekin osastolle auto ja sitten Inka tulee myöhemmin perässä, kun on vienyt lapset tonne hoitoon. Katsotaan jonkinnäköistä pikku koostetta sitten tuolta paikan päältä. No niin, nyt tuli saavuttu tänne Porvooseen. Chaseri on siinä, kello on joku 3:20 ja täällä on aika paljon kalustoa. Katsotaan kohta puoli vähän lähemmin. JD ja Muusimaa porukka itse asiassa just jos tulee tuolta sisään, niin käydään morottaa. Siellä letko ensimmäiset. Ja mä tulin tosiaan vähän aikaisemmin, kun piti viiä tuo auto tonne teltalle. No niin, nyt on hahmoteltu tänne nurkkaan näitä paikalleen ja hyvin oli saatu porukkaa kasaan tulemaan tänne samaan aikaan. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all...